rokkielämän. Synkkä puoli. Mennäänpä katsomaan. Joo, tässä vaiheessa perheen pienemmät käy nukkumaan. Katse kirkas avoin, kertoo kaikin tavoin. Yhteinen tiemme tämä on. Hei. Haluan esittää teille kappaleen. New York. Klassinen kikkelibiisi. Kikkeli, kikke, kikkeli, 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 on kikkeli, housu. Kikkeli, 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 on kikkeli, on kikkeli, kikkeli. La, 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 kikkeli on husussa, on vajilla, on vahdella. Tytöllä ei oo kikkeli, mut ne halu, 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 halu.